Joo, käännytään tuolta ylhäältä oikealle ja tehdään nyt jo havaintoja tonne parkkialueelle asti, mitä tuolla on kadun varressa. Kerrotaan muille mihin ollaan menossa, taustapeili, hidastetaan. Uskalletaan hidastaa ja käsitellään autoa, vaihdetaan vaihdetta. Varsinkin jos tässä olisi kevyttä liikennettä, niin täytyisi osata ryömittää kattoa niin, että auto menee omalla kaistalla, mutta ei liian pitkällä. Ja huomioidaan niin kuin pitkällä olevat pakettiautot tai muut vastaavat liikenteelliset esteet. Seuraava risteyksen havainnointi alkaa siis täältä jo. Nyt ei nähdä vielä kunnolla oikealle, mutta kohta nähdään. Meillä on väistämisvelvollisuus, kevyt liikenneitu. Tehdään havaintoja. Nyt sieltä on auto tulossa. Vaihdetaan vaihdetta, odotetaan se hiljaa, koska kohta me ei voida nähdä ei peilistä eikä mistään muustakaan paikasta sitä, että tuleeko sieltä ketään. Ja sitten kun pystytään tekemään ratkaisu, niin jatketaan. Ajolinja.